No niin, morjesta. Tuli päivällä näläkä tuolla. En ollut savotta hommissa, vaan ihan kaupalla. Ja jotta sitä syyväkseen pitää laittoa. Ja ajattelin, että tehdäänpä kalaruokoa vaihteeksi. Päivän päätähti on meillä täällä pussissa. Elikkä matikka. Sitä ei ihan joka vuoden aikaa ole ainakaan tuolla kaapassa suotavissa. Nyt sitä näkyy tuonne meidän marketin kalatiskille ilmestyneen. Ne oli kokonaisia ja sitten oli valmiiksi nylettyjä. Ja laiskuuttani tietysti otin tuommoisen nyletyn version. Ja siinä tuli kalan matkassa tuli sitten maksoo ja mätiä. Niitä herkkuja ei tietysti niinku passo missään nimessä viskata mäneemään. Matikkakeitto on ehkä semmoinen lapsuudesta mieleen jäänyt ruoka. Anoppikin ruukkas sitä tehdä ja itse olen aina tykännyt. Matikassahan on se hyvä puoli, että kun se on semmoinen pohjakala ja tunnetusti kaikki ravinteet painuu järvessä pohjaan, niin tietysti ne on sitten tuolla matikassa. Et tullut hyvät ravintoaineet. Sitten ihmisruumiiseen, kun syöpi tämmöistä pohjakalua. Mutta keetto sillä lailla, että epämääräinen läjä pottuja ja yhtä epämääräinen läjä porkkanoita. Porkkanoita nyt tuli aika paljon, mutta ei anneta se haitata asioita, kun en kehannut jätte vaijota pussia tuonne jääkoa. Ja sitten yksi pilkottu sipulia. Ja kala kun on semmoinen, että se kypsyy aika nopeasti, niin me tehdään sillä lailla, että täytetään vielä kattilata sen verran, että nuo vihanneset just jääpy veen alle ja keitetään ne melkein kypsäksi. Miksei voi ihan kypsäksi keittää. Sitten kalat viskataan sen jälkeen ja 5-10 minuuttia niin se kypsyy. Ja potuksi valihin tämmöistä, olisikohan ollut nimeltään tai lajikkeeltaan Jessica, eli semmoinen yllesperuna. Ja karkeastihan potut voi jakkoa kahtia tämmöiseen jaahoperunoihin, joita voi käyttää uuniperunana. Ja jos tekee pottumuusia, niin sitten jos haluaa keitossa, että se pottu pysyy paremmin läjässä, niin ottaa tämmöisen vähemmän tärkkelyspitoisen ylleisperunan. Ja fiksussa ruokakaupassa siellä yleensä ilmoitetaan, että minkä näköiseen tarkoitukseen se perunalajike on tarkoitettu. Minä nyt tiedän näistä tämmöiset aika roovit palaset. Että ei sipistellä niin kuin tässä ketjussa, ei yleensäkään sipistellä. Näistä voi tehdä tämmösiä siivuja vaikka. Kannattaa valita ihan oikea vehti, että saa tuon selkärangan tuolta poikki. Pyrstön osa kanssa kannattaa viskata keittoon. Tämähän voisi vaikka vileeratakin, mutta se ruoto kannattaa ehdottomasti viskata sitten kanssa keittoon antamaan makua.
mausteena suoloa, muutaman katajan marjan viskoon sinne, vähän tilliä, maustepippuria. Ja pitäisi olla tietysti punaista maitoa, mutta nyt ei ollut kuin kevyt maitoa, käytetään sitä ja sitten oman maan mukaan voeta. Ja homma jatkuu sillä, että tuohon lurraatetaan vähän vettä ja pistetään kiehumaan. Palataanpa siinä vaiheessa asiaan, kun puotetaan kalat tuonne kattilaan. No niin, täällä on potu purpsattanut 15-20 minuuttia jo. Alkaa olla melkein kypsiä. Porkkanat viepi vähän kauemmin, niin. Ei toinen hättäillä, tämä ei pilalle mene, vaikka se kiehuu siinä vähän reilummastikin, mutta mä oon nyt aika krouvia paloja, niin pistetään kalat tänne. Ei haittoa, vaikka se tuo liha lähtee noista ruodosta irti ja sitten makuupalat tänne perään. Voi ja maito lisätään sitten ihan viimeisenä sen verran vaan, että tuo maito kerran kiehahtaa. Sitten päästään maisteluhommiin. Vähän lisää virtaista tuohon, niin kiehahtaa nuo kalat. No niin, täällä on nyt kalat purpsuttanut semmoisen varttitunnin ja kalan liha on mennyt ihan valakkeeksi ja lähtee aika nätisti jo kuoriutumaan tuosta selkärangasta irti, niin tietää, että se alkaa olla kypsän puolella. No mausteet heitin jo siinä vaiheessa, kun pistin nuo vihannekset alussa kiehumaan, eli sinne mä suolat ja maustepippurit ja nuo katajanmarjat ja tillit. Ja sittenpä meillä on viimeinen silaus, eli vähän se oman makumaailman mukaan. Mieluummin vähän enempi kuin vähemmän, niin laitetaan voeta. Tällä kertaa mä en semmonen 100-grammanen. Mut jos tuntuu, että ei tykkää maitorasvasta, niin laittaa sitten vaikka vähän vähemmän. Mä sullaan kyllä tänne suhteellisen äkkiä, kun painaa tuonne pinnan alle. Tuoksuu nimittäin aika hyvältä. Ja liha on tuommoista niinku ihan valakosta. Otetaanpas muuten huvikseen tuosta ihan tuommoinen pikkuinen ennakkomaistiainen. Heti pitää sanoa, että vähän saplyvä suoloa lisää. Tässä ei sitten kannata polttaa kieltä. Ja suoloahan pystyy laittamaan sitten laataisellekin. Mutta laitetaan maitoa. Nyt annetaan vain sen verran, että se yhden kerran kuohahtaa, kiehahtaa, niin sitten päästään oikeasti ottamaan maut tästä koko sörsselistä. Siinäpä se olisi valmis keitto. Voita on ainakin tarpeeksi. Ja otin tuohon jo vähän jäähtymään. Siinä kai ei ole muuta kuin tärkeä osio jäljellä, eli maisteleminen. Tuohon otin vähän erilleen maksoa.
aika pehmeä maku on maksassa. Otetaanpas toinen. Ei ainakaan tarvi pelätä, että olisi mitenkään erikoinen tai voimakas. Ja sitten oli tuosta mätipussista palanen. Tämä menee semmoiseksi niin kuin pieneksi hiekaksi tai semmoiseksi niin kuin jaahoksi tai semmoiseksi ryynimäiseksi jaahoksi suussa. Suutuntuma on aika erikoinen, mutta maku ei ole niin kuin mitenkään niin kuin poikkeava. Ja sitten on tietysti itse tuo kalan liha. Vaalea kala maistuu kalalta, tässä ei ole niin kuin mitään ihmeellistä. Potut maistuu potulta. Ja porkkana tietysti porkkana. Sillä ajatuksen kanssa kannattaa syyvä, että ei niinku ihan juostessa hotki. Sen takia, että siellä on tuolla nuo selkärangan ruodot. Mutta itse tässä lihassa ei ole niin sanottuja vihneitä, että jos joku vierastaa kalan syöntiä sen takia, että siellä on hirveästi ruotoja, niin siellä on vain tuo selkäruoto. Että ihan pystyy turvallisesti syömään tai sanotaan, että ilman niin kuin isompia mussuttamisia. Nuo selkäruodot kyllä tuntuu tuossa syyvessä. En voi muuta sanoa kuin, että lapsuus tuli mieleen ja 5/5. Hyvää ruokahalua ja tekee turvallisesti myös ruokaa. Se on moro.